Tervetuloa seuraamaan mun Peak Week kisaviikkoa. Nyt on enää 4 päivää ja vähän vajaat 23 tuntia mun kisoihin lauantaina kello 9.00 alkaa heti. Niin nyt eletään tosiaan 27.3.2023 ja nämä on mun ensimmäiset kisat, ei ole ensimmäinen kisadietti. Mä olin menossa kisaamaan 2020 keväällä, eli tarkalleen 3 vuotta sitten. Eli tää on aika silleen monumentaalista mulle. Todella merkityksellinen ajankohta kisata. Nyt on maanantai. Mä oon tossa viimeisen viikonlopun 3 päivää vetänyt ketolla. Ensimmäistä kertaa dietillä täysin ilman hiilaria. Kyllä muuten kroppa reagoi aika hyvin. En oo seurannut painoa, kuinka paljon on tippunut viikonlopun aikana, kun vähän karsittiin noita hiilareita. Kuitenkin kalorit pysy about tiedollaan samassa. Mutta eilinen kunto näytti tosi hyvältä. Te, jotka seuraatte mua Instagramissa, olette nähneet mun storissa. Jos ette, niin käykää nyt viimeistä tässä kohtaa seuraamassa. Nyt alkaa viimeistelyviikon hiilaritankkaus. Se tarkoittaa sitä, että nyt mennään syömään. Mä ensin haluan näyttää teille vähän tätä mun kondista, fysiikkaa, miltä se näyttää ihan niin kuin tyhjänä. Ennen kuin katsotaan miltä tuo mun kondis näyttää, niin astutaan vaalle ja katsotaan paljonko paino näyttää. Pitää ottaa huomioon, että kamera painaa 200 kg, jotenka se tekee aamupainosta 80,4 kiloa. En oo ikinä ollut näin alhaisessa painossa. Korjauksena äskeiseen mä itse asiassa katsoin vielä ton aamupainon ilman tätä kameraa, niin se näytti 80,1 kiloa. Aivan järkyttävän matalan paino, mutta tiedetäänpä, että ollaan kunnossa ja kohtahan te pääsette itsekin arvioimaan omalla silmällä, että olenko mä kunnossa vai ei. Siltä näytti nyt aamun kondis. Mä oon aika tyhjän oloinen, ainakin siltä tuntuu. Mutta nyt on aivan tajuton aika. Kello on jo 10:28. Mä nukuin tosi hyvin tänään, nukuin tosi pitkään ilman herätyskelloa. Mutta nyt mennään syömään aamupalaa. Näytän teille päämittaa, mitä mä syön. Tänään on noin 250 grammaa hiilihydraattia ohjelmassa. Niin lähdetään syömään. Nyt päästään syömään aamupalaa. Tässä on 4 palaa leipää paahdettuna. Sitten meidän morning stack koostuu kreatiinista, D3, K2, elektrolyyteistä, ashwagandasta, aamukahvista, funlightista, aamuviherjuomasta ja sitten vielä päälle tohon 1 mangorahka. No niin, nyt on aamupala syöty ja se täyttikin vallan mainiosti, ainakin toistaiseksi. Mutta tästä nyt seuraavaksi suuntaan aamulenkille mun äidin koiran Chipin kanssa. Vedetään pikku kävely tossa korttelin ympäri ja sitten tullaan takaisin ja jatketaan päivän askareita. Taidetaan syödä seuraavaksi koko papseja, eli muroja, ja katsotaan, jos mä pilkoin siihen 1 banaanin kylkeen, niin aitta tulee maistumaan hyvältä, ja katsotaan, jos vähän hilloakin sen kehtaisi laittaa päälle, mutta joo, nyt on aika väsynyt meininki. Tänään ei ole mitään treeniä. Huomenna treenataan tiistaina, mutta tosiaan nyt pitää juoda vähän enemmän mitä normaalisti. Ei siis mitenkään runsaita määriä, vaan pelkästään 1,25 kertaisesti sitä niin kuin mun normaalin päivittäisen veden kulutuksesta. Niin 0,25 kertoimella pelkästään lisäystä, niin saadaan sitten se hiilihydraatti kanssa imeytettyä tuonne lihakseen. Mutta joo, suunnataan nyt tästä syömään koko papseja.
Tässä on nyt kulhollinen koko papseja, 100 grammaa, 200 grammaa kevytmaitoa. Siihen päälle sitten taisi olla 50 grammaa mansikkahilloa ja sitten ihan sellainen mielenvikainen annostelu kaloritonta chocolate siirappia. Niin mä laitan tuohon kuvan. Bitware sitä voi hankkia aivan järkyttävän hyvää. Eli jos oot preppaamassa, niin ihan kaurapuuroon, aamupuuroon, voilisäillä tai muroihin tai mihin vaan, niin maistuu aivan tajuttoman hyvältä. Sitten siihen kylkee yksi ashwagandha pilleri ja sitten vielä yksi annos elektrolyyttejä vähentämään aivosumua, mutta ei tässä nyt hirveästi enää aivotoiminnalla ole käyttöä näin prepin lopussa. Tää nyt naamari ja seuraavan aterian kimppuun. Noin tuntia myöhemmin noista koko papseista, kello on nyt 17.53, niin alkaa tulemaan vähän jo nälkäsignaaleja ja tuntuu siltä, että voisi jo syödä seuraavan ruoan. Nyt mennään syömään normaali dieetti ruoka-annos ja sitten sen jälkeen on vielä 2 ruokaa illalle. 1 normaali ruoka ja sitten kaurahiutaleita tai puuroa marjojen kerran. Ruoan yhteydessä katsotaan Greg Doucettin yhtä kisa YouTube-videota ja ruokana tosiaan normaali preppi ruoka-annos ja sitten tässä ohessa mä tein yhden Instagram-julkaisun. Tuli ruoan jälkeen vähän levähdettyä puolisen tuntia. Pedin päikkärit, en nukahtanut, mutta oikeastaan rentoutin vaan mieleen ja kropaa ja teki ihan hyvää. Tuli vähän parempi fiilis. En ole ihan niin väsyneen tuntuneen enää. Mutta tästä nyt pienelle kävelylenkille tossa koiran kanssa ja sen jälkeen luulen, että olisi aika syödä illallinen. Saatan sitten yhdistää kummatkin ruuat taikka vedän sitten erikseen. Nyt on illalenkiltä tultu. Kello näyttää 20.52. Ruuaksi on tosiaan 1 normaali preppiateria. Mä laitoin sinne vähän lohta sekaa sekä sitten muutamat suolakurkut. Sitten ruokajuomana toimii Pepsi Max ja Fun Light. Piikkausviikon ensimmäisen päivän hiileritankkaus alkaa lähestyä loppuaan. Nyt syödään vielä, itse asiassa kello on nyt 22.56, niin syödään viimeinen ateria. Tosiaan täällä on 60 grammaa kaurahiutaleita, 100 grammaa pakastemarjoja ja sitten päälle kastikkeeksi suklaakastiketta. Siihen kylkee elektrolyytit ja ashwagandha. Noista nyt suurin piirtein tulee varmaan jonkin sortin placebo-efekti. En mä usko, että näillä hirveästi merkitystä on. Ehkä elektrolyyteistä, mitä nyt vähän tulee ylimääräistä suolaa ja jne, mutta ehkä niillä loppupeleissä joku pieni marginaalinen efekti on, mutta sen minä tietenkin haluan käyttää. Ja sitten ruokajuomaksi teetä ja vettä. Joo, pidemmittä puheitta mennään sitten tiistaihin. Ennen kuin mennään tiistaihin toki, niin katsotaan vielä sitten tämän syömisen jälkeen, riippuen kuinka paljon mua turvottaa. Luultavasti ei ollenkaan, sillä toi kaurahiutaleet yleensä ei turvota mua. Niin katsotaan sen kunto vielä nyt illan päätteeksi ja voidaan laittaa vähän side by side sitten vertailua aamu- ja illan kondista, että tuliko kuinka paljon painetta ja sen jälkeen voidaan mennä pehkuihin ja starttaa huomenna. Ja huomenna on vielä entistä enemmän ruokaa. Huomenna on plus 400 hiilihydraattia päivän aikana ruuista. Ja tänään oli tosiaan 250. ylös alas ja sit takas. Parhaat sanat tullut paskimmassa ajassa. On mun ikäluokan paras rovan perä kun mä ajan. Friendit skidistä on viekin ihan samat. Mä skrivan faktoi, tarinat on tatskois. Pitäis antaa sakkoi, nää räppärit niin paskoi. Päivä kerrallaan mieti huomista vast huomenna. Strapped up, mä en halua kuolla nuorena. Aika iso upgrade, H&M:stä kapanaa. Ennen musaa mä toimitin vaan tavaraa. Aika kamalaa, mut jokainen tää tavallaan. Saa himast sen mitä ikinä et rahal saa. Friendi on active, säällä ku säällä. Niin kuin Räikkönen, aina ihan jäässä. Ne haluu klikklaka jampaa viel. Vaara liikentees mä zigzaggaan rantatien. Mä kaadan pullosta niille jotka lähtee. Hyvää huomenta. Nyt eletään piikkausviikon tiistaita 28.3. Kello on tällä hetkellä 10.34. Mä tossa heräilin puolisen tuntia sitten ja sain nukuttua erittäin hyvin. Mä nukuin noin 10 tuntia. Tänään on piikkausviikon toinen päivä. Tänään syödään noin 400 grammaa hiilihydraattia. Odotan sitä erittäin paljon. Ja katsotaan nyt seuraavaksi
paino ja sen jälkeen katsotaan kunto ja sen jälkeen mennään tekemään aamupalaa. ...82,3, eli ilman kameraa. Mitäs se tekee? Katsoin ton aamupannun vielä tossa ilman tätä kameraa, niin se näytti tarkalleen 81,0. Eli saatiin se paino eilisestä nousemaan oikein vallan mainiosti ja tuntuukin paljon paremmalta. Niin nyt katsotaan sitten seuraavaksi aamukunto ja siitä syömään. Later that day. Käydään laittamassa tukka kuntoon ja sen jälkeen suunnitaan tonne kuntosalille tekemään vähän jalkoja ja sitten siihen kylkeen hauis ja ojentaja. Mutta ensiksi tää fleda minttiin. And we're back. Tosiaan tällainen kisaletti nyt tuli aikaiseksi. Mä olen erittäin tyytyväinen. Mä tulin sinne parturiin ja sitten omistaja tuli paikan päälle katsomaan mun hiuksia ja hän otti sitten siitä tilan haltuun ja en valehtele, kun sanon, että tää äijä leikkasi mun hiuksia 1,5 tuntia. Eli tää on 1,5 tunnin työn tulos. Almost everyone who speaks about something has some kind of validity to their point, even if we have to really reach into the bag of truth. Big deal getting IFB Pro card. So Jared